Ensimmäisen videon jälkeen yksi bisneslehtimyyjä soitti mulle ja hänellä oli ylivoimainen tarjous ja ylivoimainen hinta, jostain kuitenkaan kauheasti innostunut. Hän ei kysynyt yhtään kysymystä. Pelkästään tuoteesittely, hinta ja kysymys, että otatko? No vastaus oli, että ei ole tarvetta. Vinkkinä kaikille, myytte mitä tahansa, omia ideoita, ajatuksia, tuotteita, palveluita, niin kysykää edes yksi kysymys. Tämä kyseinen lehtimyyjä olisi vaikka voinut kysyä, että hei, että minkälaisia lehtiä sulle tulee, minkälaisista asioista oot kiinnostunut. Olisi vaikka voinut kysyä vaikka pari henkilökohtaista kysymyksiä, että minkälaisia harrastuksia sulla on, minkälaista työtä teet, ja löytää näillä avoimilla kysymyksillä jotain yhdistäviä tekijöitä asiakkaan tarpeesta, jotka hän voisi yhdistää tähän tuotteeseen, ja sitten ratkaisun esittämisessä kertoo, että mitä hyötyä mulle olisi tämän lehden lukemisesta ja jutuista, kun ajatellaan, että minkälainen ihminen mä oon ja mitä mä teen.